Taalasmaa. Seppo Taalasmaa. Alaikäiselle. Edes yhtään häpeä. Mäkätät, komentelet, määräilet. Minä oon herra talossani. Perhana! Ismo! Mäkätät! Ismo! Mäkätät! Ei intohimon tarvitse kado. Ismo! Ismo! Lopeta! Minkä takia sä oot nykyään aina niin kiire? Sattuuhan sitä, kun viski virtaa ja järki seisoo. Sillä siisti. Perhana! Ai huomenta! Kassakielari. Et voi olla tosissas. Liika kilo. Ismo! Luritetaan litku pulloon ja... Rautuloa ei voi estää! Perhana! Ismo! Mäkätä! Ismo! Mäkätä! Ei intohimon tarvitse kado. Ismo! Mäkätä! Ismo! Mäkätä! Seppo hei. Teneriffalle? Et voi olla tosissas. No en tietenkään. Perhana! Ei intohimon tarvitse kado. Ei intohimon tarvitse kado. Ei intohimon tarvitse kado. Vain. Saatais kertoa tollekin. Ismo! Mäkätä! Ismo! Mäkätä! Ajattelet se tosiaan noin. Edes yhtään häpeä. Ja hyvää tulloa! Ismo! Mäkätä! Eihän sun tarvitse pelätä mua. Ismo! Ismo! Lopeta! Ismo! Ismo! Lopeta! Ismo! Ismo! Lopeta! Ismo! Lopeta! No minkä ihmenen takia?